Huomenta. Ihanat tanssijat, hyvät baleriinat. Olen Olga. Ja minun ohjelmani sydämeltä sydämelle. Kuinka mahtavaa, että sinä olet olemassa. Kuinka ihanaa, että sinä olet olemassa. Kuinka mahtavaa, että sinun kanssasi voi syödä aamulla baleriinan aamupala. Tänään meillä on aamupalaksi sana. Uusi ja hyvä. Tänään on uusi päivä. Uusi viikko. Tänään on hyvä päivä. Sanomme yhdessä näin. Tänään on uusi päivä. Kaikki on uutta. Tänään on hyvä päivä. Minulla on hyvä päivä koulussa tänään. Tänään on hyvä päivä. Jokaisessa asiassa minä olen tänään hyvä. Ystävät, ihanat tanssijat, ihanat baleriinat, sinä voit näin itselle sanoa. Tänään on hyvä päivä. Jos sinä halusit sanoa salaisena, sinä voit yksin salaisena sanoa itselle. Tänään on hyvä päivä minulle. Olen tänään koulussa tosi hyvä ja onnistunut koulussa. Jos sinulla kokeita, sinä olet hyvä kokeissa. Jos sinulla joku asia, mitä täytyy hoitaa, sinä onnistunut tästä asiassa. Mä rohkaistan sinua puhua itselle hyvä. Puhu itselle hyvä. Meille annettu kieli sitä varten, että me voi puhua itselle ja toiselle hyvät sanat. Tänään on baleriina aamulla, niin kuin aina. Aloita kävely korkealle puolivarpaille. Hän hymyilee itselle ja toiselle. Hän kaikille sanoo hyvää huomenta. Hän on tänään hyvällä tuulella. Kävele korkealla puolivarpaille. Sitten laita jalkoja asento numero 5 ja teet battement jeté. Battement jeté eteenpäin 2 kertaa. Battement jeté sivulle 2 kertaa. Battement jeté taaksepäin 2 kertaa. Muista, kaunis tanssi ja taitava baleriina ojentaa nilkka. Ojenta voimakasti nilkka. Sinun nilkat ovat jo iloisia, jos sinä ojentat. Lihakset ovat jo hereillä. Sitten nouse korkealle puolivarpaille ja teet battement jeté korkealle puolivarpaille. Heito suora asennosta. Battement jeté. 2 kertaa eteenpäin, 2 sivulle, 2 taaksepäin. Sitten sinä voit tehdä grand battement jeté. Grand. Laita jalkoasento numero 5 ja heität 2 kertaa grand battement jeté eteenpäin. Grand battement jeté sivulle. Grand battement jeté taaksepäin. Muista aina hymyillä. Muista aina olla hyvällä tuulella, hienolla positiivisessa asenteissa. Olla positiivinen. Muista, sinun vartalo ja lihakset ovat jo iloisia silloin, kun sinä teet niitä liikkeitä. Se on terveellistä. Sitten, kun lähdet keittiön syömään aamupala, tänään meillä on aamupalaksi ihana leipä. Minä olen. Arva mitä? Minä olen
voitaja. Oi. Leipä. Voitto. Missä minä olen voitaja? Minä voitan omat tunteita, omia tunteita. Tiedätkö? Tunteita, jotka ei aina hyvät, mutta sinä olet voitaja. Mitä sitten sinä teet? Tunteita. Minä voitan omat tunteita. Tänään minä olen hyvällä tuulella aina. Ja olen ystävällinen kaikille, koska minä olen voitaja. Olin jo päättänyt, ja että minä olin jo voitaja. Ja minä olin ystävällinen kaikille tänään. Ja sitten jälkiruoka, suklaa, ballerinan jälkiruoka, suklaa, tanssijat. Tämä on meidän yleinen suklaa, joka pitää syödä joka päivä. Kaikki ballerinat maailmassa näin tekee, kyllä. Ne sanovat itselle näin, olen iloinen ja ihana. Sinä voit sanoa, olen iloinen ja ihana. Missä minun sitä pitää puhua, koska perhe on ympyrä. Sinä voit sanoa itselle hiljaa. Olen iloinen ja ihana. Tiedätkö mitä? Näin tekee ammattitanssija. Kyllä. Ja sitten taitoluistelu myöskin näin tekee. Ja rytminen voimistelu tekee juuri näin. Hän syy sitä suklaa. Sanallinen suklaa. Sanallinen suklaa. Olen iloinen ja ihana. Olen iloinen ja ihana. Toivon sinulle hyvää päivää, niin kuin me syötetty aamulla hyvää sanaa. Ja sinun perheelle iloa nähdä teidän kanssasi. Olli Ollika. Moi!